Sulsul, eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Tosiaan en ole nyt parin viikkoon tehnyt videoita, koska mun elämä on ollut niin kiireistä, mutta tänään mä oon täällä. Ja heti alkuun pahoittelut, jos mun ääni kuulostaa jotenkin tunkkaselta. Siihen on se syy, että mä oon ollut kipeänä, plus mulla on uusi mikki, niin mä en tiedä näitä mikin asetuksia vielä ihan tarkkaan. Mä oon yrittänyt fiksata sen silleen niin, että se kuulostaisi mahdollisimman järkevältä ja olisi hyvällä pituudella ja kaikkea muuta, että mun uusi mikki on Blue Yeti Nano, eli tää on vähän parempi kuin toi mun Blue Snowball, mikä mulla oli, ja näköjään ainakin tommoset äänet menee aika tonne kovaksi, että pitää yrittää välttää niitä tai pitää muokkaa tota ääntä sitten seuraavaan. Mut kuten huomaatte, niin ollaan siis olen rakastajan haasteen parassa ja tässä on meidän manas. Ja tosiaan mä aloitin nyt tästä kauden 2, mikä tarkoittaa sitä, että me keskitytään nyt pelaamaan enemmän Sunitalla. Me tehdään totta kai niitä ensimmäisen sukupolven juttuja, mitä tarvitsee tehdä, mutta enemmän me pelataan nyt, ehkä keskitytään Sunitaan ja Sunitalla tekemään niitä juttuja. Ja mä voisin tähän väliin liittää muutaman kuvan, koska mä pelasin muutamia päiviä silleen niin ilman kameraa, että mä sain Sunitasta teini-ikäisen. Ja tässä on nyt ensimmäinen kuva, he pitää perhelounasta ja tosiaan Sureen Mantan poismenoa. Manta oli siis Monasin, Pennyn, Sunitan ja Nehan kissa, vanhus, joka niillä oli oikeasti, niin kuin, Manta oli varmaan pelin suurin piirtein alusta asti tai silleen, niin se kuoli ja ne tosiaan Surea sitä. Ja sitten tosiaan Pennystä tuli pikkujulkis, samoin kuin tosta Manasista tuli pikkujulkis. Tässä näette kuvat niistä molemmista. Ja sitten tosiaan tässä on sitten Pennyn kuuluisuustiedot, eli Penny tavallaan menee yhtä haaraa ylöspäin, ja sillä on tosiaan yksi ominaisuus, tai tommonen omituisuus, mikä on hienostunut makuaisti. Ja sitten tässä on Manasin tiedot, ja Manas on oikeastaan mennyt keskitietä ylöspäin tavallaan. Ja sillä on yksi omituisuus myös, ja se on siis tunnepommi. Joo, ja tosiaan nyt sitten kun tavallaan lähdetään pelaamaan kausi kakkosta ja toista sukupolvea, niin toisen sukupolven jututhan menee tälleen näin. Eli vanhempieni romanssi kesti, vaikka heillä oli kaksi lasta, haluan saman mitä heillä oli. Suositeltu tavoite on rakkaus sielun kumppani, sen mä otin tolle Sunitalle. Ja suositellut piirteet on romanttinen ja sitoutumiskammonen. En nyt äkkiseltään muista kumman mä otin, mutta mä otin toisen ja toisen mä otan sitten sen jälkeen, kunhan sitten se kasvaa aikuiseksi. Ja eli ole ainakin kahden simin poika tai tyttöystävä. Aloita seurustelu teininä. Käy viisillä treffeillä viiden eri simin kanssa. Löydä se oikea nuorena aikuisena. Mene sen oikean kanssa naimisiin heti kun mahdollista. Saakaa vähintään kaksi lasta. Erotkaa aikuisina, älä koskaan mene uusiin naimisiin. Eli tämmönen on tämä Sunitan tavallaan tarina, tai tämä, mitä me lähdetään siis pelaamaan. Mutta kaikki varmaan palaa halusta nähdä, minkä näköinen teini Sunitasta tuli, mutta enpäs näytäkään teille ehkä ihan vielä. Koska Sunitan nukkumassa, niin mä en tavallaan halua sitä herättää, mutta no joo, tuolla te näette ainakin sen, ja no okei, ehkä vähän silleen se hölmö sanoa, että te et ole nähnyt sitä, koska te näette kumminkin siinä, ehkä siinä etukuvassa, en tiedä, onko mä laittanut siihen thumbnailiin, mut joo, lähdetään pelailemaan, ja siis Manasin ja noitten treffipäivähän on lauantai, eli tavallaan me käydään aina Manasilla ja niillä sitten treffeillä, Manasin ja Pennyn kanssa treffeillä sitten aina tuossa lauantaisiin, no. Noi. Ja täällä meillä on vissiin haamukisuli jossain, ihan olisi kuulostanut siltä. En ole kyllä ihan siellä se on. Siellä on meidän pikku Mantaa. Penny voisi mennä paijaa sitä. Paitsi, että minne se meni. No en mä tiedä, minne se meni. Ja tosiaan Penny ei ole vielä vanhus, sillä on vielä muutama päivä. Ja mä vaihoin noin vuodenajat silleen niin, että ne on 2 viikkoa. Ja sitä mä en ymmärrä. Meillä oli ollut tää sadonkorjuujuhla, mutta nyt se on täällä uudestaan, että pitää katsoa, onko se sitten pelottelupäivä täällä jossain ollut. Ja täällä on tosiaan sitä joulut, ja mä muutin tän kumminkin nyt 2 viikkoiseksi, että ehkä se on parempi. Mutta Sunita on herännyt, niin mennään katsoa Sunitaa. Ja tässä on Sunita.
Siis mä oon ihan ihastunut tähän Simiin oikeesti. Tää on tosi paljon niin kun isänsä näköinen, mutta tosi, tosi nätti tyttö siis silleensä. Ja tosiaan sen toi tavoite on tää... Hetkinen, mä otin sarjahurmaajan. Piti olla sielun kumppani, eikä sarjahurmaaja. Pitää vaihtaa se. Siis sielun kumppani. Noi. No niin, sen pitää olla sielun kumppani, eikä sarjahurmaaja. Noi. Mä muistin, että se... No, en tiedä. Joo. No niin, nyt se on ainakin siis sielun kumppani. Nyt se on oikee. Ei siinä niin väliä se oli tota. Mut siis joo, sielun kumppani. Mitä mä muistin, että se pitää olla sarjahurmaaja? No... No joka tapauksessa se on nyt oikein, ja katsotaas vielä täältä nopeasti tota nää Sunitan piirteet. Eli se on romantikko, taiteen ystävä, tyytyväinen taapero ja puoleensa vetävä. Mun pitää muistaa korjata noi tonne mun. Mut joo, siinä on tosiaan Sunita, ja ensimmäinen tehtävä siis meillä on tosiaan aloittaa seurustelu. Ja sen pitäisi kahden Simin kanssa kerätä seurustelemaan tämän sen 13 päivän ikävuoden aikana. Joten saadaan laittaa kyllä hippulat vinkumaan siinä mielessä ehkä. Ja Manas siellä syö. Sunit on menossa näköjään kanssa syömään. Ja mä ajattelin vähän silleen niin, että Sunitan lapset on ehkä silleen niin, että ne on niinku sitten jo silleen, että niillä on vähän semmoista kansainvälisemmät nimet ehkä jo tälleenä. Että Manas on vielä semmoinen hyvin ehkä, mitenkä se nyt sanois, perinteinen tai semmoinen. Ja... Sitten tavallaan Sunita vähän rupeaa päästämään niistä perinteistä ehkä irti enemmän. Ja näköjään on viikonloppu, eli me voitaisiin tänään tehdä peräti ihan silleen niin, että lähdetään tuota Sunitan kanssa etsiä sille joku poika tai tyttöystävä. Jos me löydettäisiin, sä voisit kyllä ensin puhistaa sen. Ja käy vaan vessassa ja suihkussa. Ja Pennyllä on tosiaan, se sai sitten tämän nettipersoonajutun, eli se on siis uransa huipulla, mikä on minusta tosi hyvä niin kuin juttu, koska sen mä tavallaan halusinkin sille, että se saa sen uran täyteen. Sä voit korjaa ton. Ja Manas, sun pitäisi kirjoitella niitä romanttisia kirjoja, koska se on sinun työtäsi. Ja Manas on tosiaan kirjailijan uralla 10. Sillä ei olisi hirveän pitkää, että mä haluaisin, että se kerkeisi saamaan ton tavallaan silleen, että se sitten kerkeisi tonne uransa huipulle, mutta katsotaan, kerkiääkö. Ja romanttinen kirja sieltä. Noin. Ja kirjan nimi voisi olla vaikka... Kissamaisia kuvioita. Noin. Ja tässä on tosiaan Sunitalla on muutamia vaatteita. Tässä on yksi. Mä voisin näyttää näitä sen asuja vähän täältä. Eli mä tavallaan pein sen lempivärinä tommosen violetin tai tommosen. Niin sillä on tosiaan pari näitä kaksi arkiasua, kun mä tein sille. Sitten tuolla on juhla-asu, helle-asu. Kaksi arkiasua. Sitten tämmönen perinteinen niin sanottu toi juhla-asu, urheilu-asu, uni-asu, bile-asu, uima-asu ja sitten toi hele-asu, kylmäilma-asu. Ja tosiaan tää uima-asu on sen takia, koska mä ajattelin niin kun, että Sunit on ehkä semmonen, että se ei juurikaan välitä siitä, että deittaileeko se miehiä vai naisia, että se on niin kun tosi silleen. Ja sä näköjään rupesit kuuntelemaan metallimusiikkia. Pitäisikö mun nyt huolestua tästä? Se on ilmeisesti metallimusiikin ystävä sitten. Mutta mä kirjoitan ton loppuun ton kirjan ja lähdetään sitten ton Sunitan kanssa tonne. Hei, patsi, että teidän pitäisi muuten käydä tänään treffeillä. Joten pitäisikö mun tehdä kyllä silleen niin, että mä käyttäisin ensin noi treffeillä ja sitten huomenna mentäisi ton Sunitan kanssa jonnekin. Joo, mä voisin tehdä kyllä silleen niin, että kunhan Manas on kirjoittanut ton kirjan, niin voitaisiin käydä treffeillä ton Pennyn ja Manasin kanssa. En kyllä oikein tiedä, minne mä sinne veisin treffeille, koska musta tuntuu, että
kaikki paikat varmaan, ja ton voi muuten laittaa pois, alakoulun läksyt, mutta teepäs noi läksyt. Me halutaan, että susta tulee hyvä koululainen kumminkin. Ja sulla on joku tietokirja, lukasepas noi läksyt sitten. Et sä nyt syönyt sitä leipää, et näköjään. No niin, Manas sai tekijänoikeusmaksuja. Ja noin, se sai kirjoitettua sen. Ja voitais lähettää se sitten tonne. Lukemista ei voi lähettää, niin myydään kustantamalle. Sitten. Noin. Ja hyvä, viepä se. Ja mä tein nyt silleen niin, että mä lähden sitten tuon... Miksi teillä on noin tukala olo? Oi ei, onko teidän lämmitin vielä päällä? On. Säädä pois päältä. Noin, säädä pois päältä. En mä halua, että kumminkaan läkähyttä sinne. Noin. Niin, olin tosiaan sanomassa sitä, että mä lähden viemään ton Manasin ja Pennyn treffeille, eli nähdään kohta heidän treffeillä. No niin, eli me ollaan täällä. Ja ollaan siis ravintola Fuusiossa. Mä voisin näyttää teille. Tää on siis mun tekemä tämmönen ravintola, minkä mä tein tässä yksi päivä. Tuossa on tosiaan toi kahvila vieressä. Mutta tää on tämmönen niin sanottu näköala. Ehkä. Niin kuin tällainen ravintola. Eli täällä on tosiaan aurinkopaneelit katolla. Ja täällä on ulkona on pöytiä. Ja sitten täällä on sisällä on pöytiä. Tuossa on tavallaan niin kuin toi keittiö. Siinä on keittiö. Ja sitten täällä on vessa yhdessä tasossa ja täällä on toisessa tasossa vessa ja sitten täällä on tämmönen roska katos tai tämmönen. Mut joo, tämmösen tosiaan tein tässä yksi päivä. Tää tosiaan löytyy galleriasta mun nimellä, jos joku nyt haluaa tän ladata. Mut mä päätin tuoda siis nää treffeille tänne. Ja täällä kun sataa, niin me taitaan mennä kyllä pyytää pöytää ihan tuolta sisältä toivon mukaan. Tuolla olisi hyvä pöytä, pyydetään toi. Ja tosiaan, just että, ota palkallista vapaata. Noin. En yhtään huomannut, että Manasilla olisi tavallaan töitä ollut. Ja sitten menkää vaan sinne pöytään. Saitteko te sen pöydän? No ette ainakaan vielä. Ei kun saitte, no niin. Ja sieltä tulee meidän Penny. Mä en muista, onko mä sanonut Pennyä sunitaks varmaan vahingossa. Ja tän Fusionin, kuten varmaan nimestäkin voi arvata, niin tavallaan niinku tän Fusionin ruokalista koostuu siis vaan näistä kokeellisista aterioista, koska mä halusin tavallaan niinku sellaisen ravintolan yhden, koska musta tuntuu, että aina joutuu käyttää tavallaan sitä niinkun sitä, mikä on se maksimin luoma, niin mä halusin tavallaan uuden sitten. Ja ystävällinen, ehdota hullua juonta. Romanttinen, kehu ulkonäköä. Ja juoruille. Sitten mitäs muuta me voitais intoille uusista albumeista. Mikä sulle tuli? Aha, sä niinku... Mennäpäs istumaan siihen nytte. Sitten kuiskuttele viettelevästi. Kehu ulkonäköä. Flirttoile. Te nyt rupesitte sitten seisomaan siinä, mutta ei se mitään. Sitten sun pitäisi keskustella syvällisesti sen kanssa. Kai mä sen löydän täältä jostain. Mä kuulin alienin äänen. Okei, meillä on täällä alieni kokkina. No niin. Tää on musta niinku, siis kun... En mä tiedä mistä mä sain tavallaan niinku tän idean, mutta siis mulle tuli vaan yksi päivä silleen, mä en jaksanut pelata, kun mä olin vähän kipeänä. Niin sit mä olin silleen, että mä voisin kyllä nytten niinku
Ei. Otetaan tästä kuva. Tai toisaalta se pitäisi olla kyllä suni tästä, mutta voisi ottaa kyllä tästäkin kuvan, koska tota... Me voin laittaa tän sitten vaikka tonne. Apo. Mä voin laittaa vaikka tonne noin. Nyt on kuva sitten. Ja kiitoksia vaan. Meidän ruuat meni siinä. Väärällä similläkin yritän täältä. Romanttinen flirttaile. Ilmaise kiintymystä. Noin, hyvä, me saatiin toi tehtyä, toi pääjuttu. Sitten sun pitäisi keskustella syvällisesti. Noin. Hyvä. Ja oliks täällä nimen pitää kultaa ansaita? No niin, tähän on kohta tehty, miten hienoa. Sitten tota... Lähetä lentosuukko uudestaan. Ja kehu ulkonäköä vaikka. Ja sitten vielä ilmaisen kiintymystä. Mun pitää kyllä tarkistaa vielä toi, että oliks toi sielunkumppani ihan oikeesti niinku tossa Sunitan kohdassa, koska mä niinku vähän epäilen, että se vois olla, että se on joku muu, mutta en ole kyllä täysin varma. No niin, nyt te saitte ruokaa. Ja otappas valokuva siitä. Ja otappas sinäkin valokuva. Noniin. Hei, älä syö sitä vielä. Ota valokuva siitä. Ota valokuva. Noniin. Nyt saat syödä ja juoda. Ja syö vaan sinäkin. Ja sitten teidän piti keskustella siitä ruuasta. Nyt se ottaa miljoona kuvaa tosta ruuasta. Silleen, ooo, hieno ruoka. Ja noin. Sitten ilmaiset gastronomista hämmennystä ja sitten vielä täällä pitäisi olla joku kolmaskin vaihtoehto muistaakseni. Väittelee ruokakooman jostakin. No niin. Ja nyt te voitte ihan tota syödä siinä ja nauttia sen teidän. Voitko juoda ton viinisikin, tai siis nektariinisikin. Noin, teidän treffit on kohta ohi. No niin. Hyvä, kultatreffit ainakin tuli. Eli täällä pitäisi olla jo kaksi, ja toi on sitten hyvin tolleen. Noin. Ja me kerättäis ehkä viedä vielä toi... Ei kun, et sä sitä syö. Hei, voitko syödä nyt sen ruokalajin? No niin. Ja sinä? Lopetapa se keskustelu hetkeksi ja juoppas nyt siitä. Okei. Te voitte molemmat nyt valmistaa sitä hienoa ruokaa siellä kotona. Hyvä juttu. Kunhan sinä olet juonut sen, niin lähdetään sitten kotiin. Paitsi että muistetaan maksaa, ettei lähdetä silleen maksamatta. Päät ateria ja maksa lasku. Noin. Ja sitten me mennään kotiin, eli nähdään kotona. No niin, nyt ollaan kotona ja lauantaitreffit on niin sanotusti suoritettu. Ja sä voisit käydä tota kyllä suihkussa ja sun pitäisi käydä vessassa. Neha on vähän ärsyyntynyt. No, Raj tulee näköjään kylään. Joten voitais käydä moikkaa Rajia. Jutellaan sen kattaa itseestä vaikka. Noin. En tiedä kuinka paljon Rajita arvostaa, että tavallaan me jutellaan jostain taiteesta sen kaa, mutta en tiedä. Ja mä en tiedä, onks ne muuten korjannut vieläkään sitä bugia, että tavallaan niitä pystyy nyt yhtiä valokuvia laittaa tohon, mutta en tiedä. Käypä sä vissassa, niin lähdetään sitten Sunitakaan jonnekin ulos ja yritetään etsiä sille tosiaan jotain seuraa. Eli nähdään kohta jossain ulkona. No niin, täällä sataa ja mä toin siis Sunitan tänne Mangolia puistoon.
tavallaan, kun koska kello on kumminkin 8:30 illalla, niin mä veikkaan, että se on vaan niin kuin sanonut sen vanhemmille, että äiti ja isät, voiko mä käydä tuossa lähipuistossa, ja se on sitten tavallaan tullut tänne. Mä haluan laittaa tänne muutaman kiikun. Vai että oliko näitä nytten tavallaan niin kuin... Tuossa on toi, mutta tää on niin kuin tää peruskiikku. Laitetaan tää. Laitetaan vaikka toi ja laitetaan vielä toinen tuohon viereen. Voinko mä näe kunnolla mitään? Pitäisikö nää laittaa kumminkin vähän tänne lähemmäs tätä leikkikenttää? Noin. Ja sit voidaan nopeasti vielä surauttaa tosta tuolla maanverjaustyökalulla vähän multaa siitä esiin tavallaan niinku. Koska mä veikkaan, että jos sä tavallaan kiikut aika monta kertaa, niin siinä ehkä saattaa olla, että siinä niinku näkyis tolleen. Ja sit otetaan vielä mikähän nurmikko se on. Ja laitetaan vielä tähän pienemmälle. Noin. No niin, ja nyt vaan sit toivotaan, että tänne tulee jotain teinejä, johon me voidaan tutustua. Mut en kyllä tiedä, tuleeko näin myöhään illalla enää ketään. Ole teini. Hei, jes, täällä on teini. Tone. Moikka, Tone. Hyvä, sä oot vielä flirttailevalla päällä, joten susta tulee meidän ensimmäinen uhri. Kuiskuttele ihastuksesta vaikka. Kerro dramaattinen tarina. Toi on kiva, kun toi on vielä flirttailevalla tuulella, niin tavallaan niinku flirttaillaan sille vähän. Kehutaan sydämellisesti. Näytetään valokuvia. Juoruillaan sen kanssa. Sitten tutustutaan siihen. Koska tosiaan niin tämän pitää niin kuin tavallaan... Peuskele vehtailulla. Et sä oo kyllä vehtailu vielä, mutta juttele taiteesta vaikka. Noin. Sitten tarjotaan ruusu. Tässä kuva tästä. Ja suunnitellahan tosiaan on nenäkoru. Noin. Nyt on kuva siitä. Noin. Ja sitten vaan... Jes, niille tuli romanttista juoruille. Mä leikin nyt tän silleen niin, että suunnitella on vaikka ollut tähän... Taneeko tämä nyt oli? Joo, Taneen. Vaikka semmonen pieni ihastus jo. Pienenä tyttönä. Juttele tämänhetkisestä säästä. Ja itse asiassa Sunita voisi lähteä vaikka kotiinkin. Mut ensin sä voisit ottaa ton Tanen kanssa vaikka kyllä ton valokuvan. Aha. Lähestyllä ei ole tunnettuja simiä. No mikäs tämä on sitten? Jos ei tunnettu simi. Vai tarkoittaako se niinku, että kun tää ei oo... Okei, se on ihastuksen kohde näköjään Sunitalle. Mut joo, mä vien Sunita kotiin ja palataan vielä. Mä pelaan varmaan ton seuraavan päivän, koska mä en pelannut niin hirveästi, mut nähdään tosiaan aamulla. No niin, elikkä nyt on aamu ja Sunita täältä heräs. Mä kokeilin näköjään toi bugi on vieläkin, elikkä kun sä laitat kehykset, niin toi kuva muuttuu. Siis toi pitäisi olla tulivuoripasta, mutta eipä ole. Että ja näköjään meidän nehokin on herännyt. Se on täällä suihkussa ja muualla. Ja tänään on taitopäivä, joten ehkä toi Manas ja toi Sunita voisi ottaa yhden erän shakkia, koska ne on kumminkin sinänsä sitä harjoitellut. Ja siis tuon asian pitää saada se ylös muutenkin. Ja sit sä voit ottaa tuolta tähteitä. Toivotaan nyt, että
Tää kyllä menee hirveän pitkään varmaan ennen kuin mä nassaan ton ylös, että en tiedä, niin mä ajattelin, että tänään voisi vielä tehdä silleen niin, että toi menee ton Nehan kanssa toi Sunita sitten vaikka vielä käymään jossakin, en tiedä vielä kyllä, että missä. Mutta toisaalta tekisi mieli viedä ne vaikka sinne puistoon uudestaan, että niillä menisi kalaan tai jotain, mutta en tiedä vielä. Pitää katsoa. Ja mietpässä vaikka pelaa palikkopeliä. Noin. Ja mikäs teidän tilanne siellä on? Hyvää vauhtia tulee. Onko täällä mitään postia? On. Täällä on varmaan ihania postia. Aha, mitäs täällä on? Hei, Penny, lifestyle-liike. Mennään alkaa aloittaa uuden. Okei, eli mitä vähän... joo. Eli kuvataan naapurustoa sitten, niin me saadaan toi tehtyä. Noin. Ja sä sait sen taitopäivän sitten siitä tehtyä. Hyvä. Ja sä voisit mennä pelaamaan. Sä voisit käydä suihkussa ja vessassa. Ja sit sä voisit syödä. Ja sit me voitais lähteä sen Tanen kanssa sinne. Sullakin on näköjään nälkä. Sunkin pitäis syödä. Syöpässä loppuun toi kakku. Siinä ei paljon ollut syömistä. Ja sä sait logiikan tasolle 5. Hyvä. Sit sun pitää vaan kirjoittaa enää. Saada kirjoitustasolle 10, niin sit sä oot tavallaan tehnyt noi. Joten meppäs kattoo. Tota noin. Ja me istuu tänne näin. No nyt sä oot itse varma. Korjaa toi. Entäs... Niinku sä et pysty kirjoittamaan vielä. No kirjoita vaikka motivaatiokirja sillä väliin. Ai niin, mut kun sä et saa kirjoittaa muita kirjoja. Elä kirjoitakaan. Unohda se. Unohda. No joo, alku toi. Ja sori jos kuuluu tommonen pörinä, se oli vaan tota... meidän naapuri, joka tota, lähti uudella autollaan. Noin, ja heitä noi pois luuttua. Ja aha, sä menit sit grillaa sinne. No mikä siinä, ja Raj tulee taas käymään. Minnekään tää muuten tää köpteri sitten. Ah. Okei. Okay. Minä rakastan sinua kyllä aina. Ja toi kopteri tuli, joo, olkoon vaikka matkustusvideo sen nimi, se käy ihan hyvin. Tutustu. Laitetaan tää tota... tää kopteri nyt tänne, ja sit sun pitää... siirrä videot virojen keräjäasemaan, mikä onkaan. Okei, täällä on lettujakin, niinku... Minnekään sä laitat ne ruuat, mitä sä grillasit? Sinne piilo. Mut joo, mä teen silleen, että mä lähden tuon Sunitankaan nyt vielä sinne sen Tanenkaan jonnekin. Eli nähdään kohta jossain Tanen kanssa. No niin, eli nyt me ollaan täällä Oasis Springsissä ja mä tulin tänne Tomupallo keinohalliin ja tota... Mä otin tämmösen kuin Rohan Elderberryn mukaan. Tää nyt on aikuinen, mutta se ei haittaa mitään. Me voidaan jutella sen kanssa silti, kysy pelehtimisestä. Ja mä ajattelin, että voitais tota... keilata... tota... 3 ruudun ottelu vaikka yhdessä. Aha. No, mennäs tähän sitten kutsukeilaamaan 3 kutsukkeuden. Vai siis, hetkinen. Keilaa ja pelaa 3 ruudun ottelu yhdessä. Noni. Nytte. En tiedä yhtään, että... Okei! Go girl! Sunita on näköjään ihan pro tässä. Vaikka se ei ikinä varmaan keilannu. Mutta mä ajattelin, että jos tää niinku tavallaan lisäisi sitten niinku meidän tutustumista tähän näin. Tää on vaan tää keilaaminen on vähän niinku oikeasti hidasta.
kun nämä simit ei aina tahdo niinku just keilaa hirveän tolleen. Että ne lopettaa ton näköjään keilaa. Aha. Lähtikö ne niinku, okei. Ne lähti niinku menee. Kiva. No, sä saat sit keilata yksinäs, koska mä haluan ton sun taidon. Aha, Jugi. Etujoukko. Ei kiitos. Ja heitä vaan niitä palloi. Noin, sä sait ton. Hyvä. Ja vieläks sulla on monenkaan erän mä otin. Noin. Niin sä pystyt vaihtamaan keilapallon. Noin. Hyvä juttu. Niin sä pystyt nyt valitsemaan keilapallon täältä niinku. Tai vaan sininen pallo. Sä voisit sitten sen. Mut tota, nyt se Tane lähti karkuun. Koitetaan jos mä saatais se tänne nyt tulee kumminkin. Kutsu hengaamaan tälle tontille. Joku vanhus tuli niinku juttelemaan meidän kanssa aika creepy. Okei, Tane tulee tuossa tuokiossa. Tänä ei vissiin niinku oikein tykännyt tästä meidän ideasta, että me otettiin toi rohan, vai mikä se oli? Noa. Mikä se oli muuten? Oikeasti. Apua. Rohan. Et me otettiin niinku se rohan mukaan, se ei... Onks tuolla Tane? Onks Tane tuolla? Ei, kun toi on Hugo Villarreal. Ja tuolla on joku, mutta onks Hugo muuten? Hugo on aikuinen jo. Ja nyt se Tane ei niinku tule tänne. Eikö tuolla se tulee? Ketäs muita täällä? Aikuinen. No joo. Jutellaan taiteesta sen kanssa. Voit mennä vaikka sinne ulos nyt juttelee sen kanssa. Noin. Ja kerro apina vitsi siinä vaikka. Juoruille. Ja flirttaile. Noin. Ja sitten tota, paljasta ihastus. Tää menee ehkä vähän niinku nopeasti, mut ei se niinku mitä se ei lämpee meille. Niin, mä oon ihan samaa mieltä. Mä en tiedä, pitäisikö meidän käydä sitten, käydäs kattoo. Käydään ostaa vaikka jotain juomista. Omenamaustetoti. Ja nautitaan tästä syksyisestä ilmasta. Noin, me vaikka istuu tänne sen totis kanssa. Joo, tosiaan tähän Let's Playhin mä tarvitsen nyt niinku ihan kaikenlaisia ihmisiä, tai siis simejä tälle sunitalle, kun sunitastahan tulee tavallaan semmonen vähän niinku kukasta kukkaan hyppiä tai semmonen, niin tavallaan niitä saa laittaa mulle sit sille YT-sherry sama hashtagillä. Ai sä ostit toisen. No mikäs siinä? Kyllähän se mulle käy. Kunhan sä oot juonut sen, niin mennään kotiin, koska sulla alkaa olla vessahätä. Sunita miesten metsästys ei ehkä alkanut ihan niin kuin mä ajattelin. No niin, eli nyt ollaan kotona. Ja joo, tässä on tosiaan tämän kylmän ilman asu, tämmönen ylileveä huppari ja mieloitit tai tämmöset pingihtävät farkut ja silleen niin. Joo, mutta voitais tehdä noin ja voitais yrittää nyt tosiaan tälle manasille saada se kirjoitustaito vielä tota huippuunsa. Sitä olin muuten sanomassa, että mulla olisi ajatuksena ja yrityksenä ja toiveena, että kun 8. päivä ilmestyy se uusi gameback, joka on siis se Star Wars matka Batuulle, vai mikähän se oli? Hylkäkirja tuolta. Joo. Niin se uusi Star Wars päkki tai se tulee, niin siis mulla olisi ajatuksena ja tarkoituksena, että mä perjantaina yritän pitää striimiä siitä, mutta mä en lupaa mitään, ja mulla olisi muutenkin tarkoitus yrittää silleen, että mä yritän pitää noita striimejä nyt enemmän. Sen takia saattaa olla, että mä saatan jopa pitää striimejä välillä silleen niin, että mä en laita niistä mitään ilmoitusta, tai että mä laitan ilmoituksen tonne YouTuben sinne omalle seinälle, tai sitten tonne Instaan, eli tota kannattaa laittaa
Instagram seuraamaan, taisi olla Sherryshoma alaviiva Sims, olikohan? Noin, siitä sitten uusi kirja. Mä yritän saada tuon Manasin jutun niin kuin kymppiin, niin sit mä voisin lopettaa tämän osan. Ja tosiaan Sunitan, tämähän, että sen pitää käydä kaksilla treffeillä ja hankkia tyttö tai poikaystävä. Ja lisäksi sen pitää, niin kuin, siis sit se oikea juttu oli, että sen pitää olla ainakin kahden simin tyttö tai poikaystävä ja aloittaa seurustelu teininä. Eli ihan mielenkiintoista. En tiedä yhtään, että mitäkä tulee toteutumaan, mutta yritetään ainakin. Ja noin, Manas sai täyteen tuon, eli sen pitäisi varmaan nyt sitten, kunhan se menee töihin, niin sen pitäisi onnistua sitten toi, tavallaan toi, tekee sitten toi juttu, tai siis saamaan toi ylennys. Mutta, nyt kun mä oon käynyt niinku muualla, niin toi on muuttunut oikean näköiseksi. Mut sit kattokaa, kun mä lisään kehyksen, niin se muuttuu taas niinku tolleen tääränlaiseksi. En tiedä. Ja meidän tietokone meni rikki, joten Penny saa tulla korjaamaan tämä. Mutta joo, mä teen silleen niin, että mä rupean lopettelemaan tätä osaa tähän näin. Oli kiva pitkästä aikaa tehdä videoita ja toivotaan, että mun ääni riitti ja kaikkea muuta. Toivotaan, että ei ollut hirveän sekavaa eikä mitään muuta. En tiedä milloin seuraava video tulee, mutta yritän nyt julkaista vähän nopeammin näitä videoita ja muuta. Ja ensi viikolla yritän, jos siis tosiaan silloin 11. päivä pystyisin pitämään striimiä, mutta katsotaan miten mä pystyn. Mut kiitos kun katsoit tämän videon, niin jos tykkäsit paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on moikka moi!